No niin, sano Sonni. Pojat, meillä on tiedossa tänään vähän erilainen muista poikkeava jakso. Aloitetaan vaan. Tässä ei välttämättä käsitellä ihan samantyyppisiä aiheita kuin mitä aikaisemmin ollaan puhuttu. Katsotaan, mihin keskustelu menee. Meillä on aika avoimet rajat tässä näin. Me ollaan muutamia aiheita hieman suunniteltu, että mitä tässä tuotaisiin, mutta tarkoituksena on kuitenkin viedä katsojat mielenkiintoiselle ajatusten ja hypoteesien matkalle. Vaikka se onkin nykyään kielletty. Niin, ja ehkä juuri nimenomaan sen takia, että pyritään puhumaan sellaisista asioista, jotka jostain syystä ei ole hyväksyttyjä. Ne haastaa nykykatsomusta ehkä liikaa, ja tämän takia niistä ei tehdä uutta tiedettä, vaan niitä enemmänkin hyljeksitään. Eli aiheuttaa tieteen stagnaatiota. Niin, tähän sopii äärimmäisen hyvin. Mä kaivan tällaisen maailman ehkä ensimmäisen tutkivan journalistin lainauksen. Hän oli nimeltään Lincoln Stephens, joka Yhdysvalloissa teki töitä ja paljasti muun muassa omalla tutkivalla journalismilla Yhdysvaltojen suurimman kuntakorruption 1900-luvulla alkupuolella. Itse asiassa taisi olla 1900-luvun taitteessa. Mutta joka tapauksessa niin hän on kirjoittanut näin, ja mun mielestä tämä sopii äärimmäisen hyvin tähän. Sanoin, me tiedämme, mutta unohdamme hyvin usein, että meillä ei ole absoluuttista tietoa asioista, vaan erinäisiä teorioita, ja että mitä koulutetumpia olemme, sen kovemmin pidämme kiinni ja uskomme näihin tieteen aksioomiin, vaikka kaikki kehitys nimenomaan vaatii, että näitä perusteita haastetaan. Ja mä oon ainakin omissa aatteissani niin, ja omassa työssäni pyrkinyt nimenomaan siihen, että niitä aksioomia jossain määrin, ne täytyy tiedostaa, mutta sitten niitä vältetään. Ja muovataan sitten tai sen kaiken tiedon perusteella muovataan se oma mielikuva asioista. Ja mun elämässäni se muodostuu yleensä yllättävän poikkeavaksi siitä, mitä on tarjolla. On todella ollut näin myös oman. Se on ollut hämmentävää, miten lähes kaikki osoittautuu siis, kun menee tällä hetkellä niin kuin tutkiin, ravitsemushan on lähinnä niin kuin kehon toiminta on ollut se, mitä mä nyt eniten olen tutkinut ylivoimaisesti, niin se, miten sieltä tulee ilmi se, että käytännössä kaikki, mitä modernilla ajalla 1950-luvut lähtien on niin kuin lääketieteen ja tällaisen niin kuin tiimoilta ihmisille syötetty, niin ei se perustu oikein mihinkään, ainakaan tieteeseen se ei perustu. Mm. Siellä esitetään asioita, mitä ei ole koskaan todettu oikeasti niin kuin millään järkevällä tieteellisellä tavalla todeksi. Ja sitten ne on vaan otettu narratiiviin mukaan. Ja tutkimusta on tehty siten, että on tehty tutkimuksia, jotka on saatu tukemaan niitä näkemyksiä keinotekoisesti. Mm. Ja sitten jos tutkitaan niin ihan fysiologiaa, biokemiaa, kaikki tällaisia bioenergetiikkaa, eli niin kuin meidän energia-aineenvaihdunnan toimintaa, niin sieltä täysin selvästi saadaan esille se, että nykyään yleisesti hyväksytyt näkemykset, vaikka nyt just hiilihydraattirasvakysymyksessä, niin niissä ei kohdista mitään epäselvyyttä, ja ne on päinvastaiset kuin mitä meille yleisessä narratiivissa kerrotaan. Mm. Ja ne aiheuttaa lisäksi satojen miljoonien ihmisten sairastumista ja kärsimystä, joka sitten taas tulee se, että voiko se olla niin kuin sattumaa, että niin on, vai mistä helvetistä siinä on kyse. Mm. Tämä on historia siis. Rockefellerit otti 20-luvulla lääketieteen haltuunsa. Siis alkoi ajaa sitä medikalismin suuntaan. Ja se taas on johtanut siihen, että tämmöiset niin kuin ihmisen fysiologian ikään kuin huomioimiseen, niin se merkitys on vähentynyt koko ajan. Ja nyt esimerkiksi tässä
meidän kertaisessa episodissa, niin nyt niin kuin unohdetaan immunologia kokonaan. Mm. Et se ei olekaan enää niin kuin tärkeää, vaan puhutaankin vain niin kuin keinotekoisesta immuniteetistä. Ja tämä on se suunta, minkä takia länsimainen lääketiede on mennyt ihan poskelleen. On. Mulla on tuosta läppä Bill Gatesista. Hän loi varallisuutensa keinoälyllä, sitten hän siirtyi keinoimmuniteettiin ja nyt hän on satsaavassa keinoruokaan. Mikä ihme keinomies se on? Keinomies. Ja sitten vielä keino, mitä nämä hiukkaset, miskä voi kutsua siis. Keino-otsonikerrokseen ja tämmöinen. Onko se sellaisessakin mukana? No semmoinen on suunnittelu, joo. Hienoa. Pannaan kaikki. Hän on sumuttamassa meitä. Tosi, mutta se on tosi outoa. Ja musta niin kuin tulee jotenkin sellainen, että hän on jotenkin ulalla. Mä oon sitä, että hänen on, olihan psykopaatti tai miten sekaisin tahansa. Mutta siinä on myös se mahdollisuus, että hän on vaan väärässä ja hän kuvittelee olevansa oikeassa. Mikä on? Koska se on yksi tapa, miten asioita tapahtuu. Että on vakuuttunut omasta oikeassa olemisestaan ja satsaa niin kuin siihen omaan persoonaansa hirveän paljon sitä. Eikä kykene, niin kuin, vaikka että mä olen ensin vaikka hyvä isä, ja se on niin kuin mun se rooli, mikä mä haluan, että maailmassa on. Ja sitten se niin kuin vaikka tutkimustyö, mitä mä teen, on vaan niin kuin silleen, se on vapaata sellaisista mua itseäni syvällisesti määrittävistä asioista, arvoista, jotta mä voin tehdä sitä niin kuin maailman ymmärtämistyötä vapaammin. Ja mä voin vaihtaa mun näkemystäni siinä, koska sehän on totta kai tieteessä se, mikä pitää olla. Ollaan valmiita muuttamaan näkemystä. Mutta tässä Bill Gatesista on hyvä koostevideo sen dipsautuksista, koska jos sulla on niin kuin joku syvä sisäinen arvo, joka ei kestä päivänvaloa, niin sä tietysti yrität puhua niin kuin jotain muuta, mutta aina sä välillä, niin kuin se, koska se on sun arvo, sä oikeasti uskot johonkin muuhun kuin mitä sä puhut, niin sä et voi niin kuin ikuisesti peittää. Sitten kun niitä dipsautuksia koottu, niin on aika järkyttävä video. Siis hyvä esimerkki on tämä TED Talkin esitelmä, missä hän puhuu rokotteista, että miksi se on hyvä asia, että vähentää ihmiskunnan määrää, mä musta kuin paljon. Siis, että se onkin, ja sitten toisaalta se ei ole mikään yllätys, koska hänen tota, niin isänsä oli yksi, onko se nyt eugeniikka vai mikä sen? Se oli se Planned Parenthood jenkkiläisen. Mä näin tuon saman. Ja siis muuten mä oon siinä, koska se videossa oli niinku se, että sen isä oli siellä ja se mikä on perustaja jäsenenä siinä Planned Parenthood-hommassa oli joku niinku 1900-luvun alkupuolen tällainen hyvin perustavanlaatuinen eugenetiikko, mikä se jotenkin onkaan. Joka on siis ihan sanonut, että suurin synti, minkä nainen voi tehdä, on synnyttää lapsi tähän maailmaan. Mm-hmm. Sitten niin kuin oikeasti tämän henkilön perustamassa tällaisessa järjestössä on ollut Bill Gatesin isä, ja sitten tietenkin se jatkuu edelleen. Mut sitten siinä TED Talkissa oli se, että rokotteet voivat vähentää väestöä. Mä haluan olla tässä nyt paholaisen asiana ja sanoa, että hän voi myöskin tarkoittaa, että se voidaan tulkita myös siten päin, että lapsikuolleisuuden väheneminen myös vähentää niin kuin väestön kasvua. Jos nyt sit halutaan niin kuin nähdä tällainen niin kuin kultareunusta, jos se halutaan nähdä positiivisessa mielessä, koska mehän tietenkin haluttaisiin, että asiat on kivasti. Kaikki varmaankin. Ei mulla ainakaan mitään tarvetta yrittää nähdä niin kuin maailma helvetti, miten kaikki voi olla näin päin persettä. Mutta sitten jos asiat näyttää oikeasti olevan päin persettä, niin se myöskin on pakko tunnustaa. Siinä on sellainen mahdollisuus, että se olisi toisinpäin. Se on yksi monista. Sitten oli aika mielenkiintoinen, oli Davosissa oli Gatesin haastattelu tässä minusta, miltä vuodella, että se oli, mutta se liittyy rokotteisiin ja hyvän tekeväisyyteen, niin Gates sanoi, että tämä oli hyvä bisnes, että tuotti 20 miljardia hänelle. Siis jo, mä en muista sana tarkkaan, mutta siis se oli käsittämättömän hyvä tuotto sille. Ja siis hän ylpeili, koska se oli hänelle itsestään selvää. Kaikki kuvittelivat, että se on hyvän tekeväisyyttä, mutta hänelle se on tämähän niin kuin tässä maailmassa on niin kuin pahiten pielessä, että ihmiset uskoo
siihen, että kun jollekin annetaan joku kaunis niin kuin nimitys, joku kaunis sana, joka kuvaa sitä. Hyvän tekeväisyys. Niin, että se on niin kuin, että eihän noin voi valehdella. Että siis, et ihmiset uskoo, että jos sulla on niin kuin joku vaikka demokraattinen jotain. Mikä Pohjois-Korean tota. Niin, niin, mutta sille annetaan semmoinen nimi, joka Pohjois-Korean demokraattinen kansantasavalta. Joo. Niin ihmiset automaattisesti uskoo, että tämä on hyvä asia. Vaikka se on ihan, siis yleensä se on markkinointia. Niin, todellakin. Se on, ja markkinointi on kusetusta. Siis se on niin kuin, eihän se ole pakko olla. Ei, mutta siis se on. Usein se on. Se on, siis, siis lähtökohtaisesti se on, sä yrität tehdä jostain asiasta kauniimpaa kuin se on. Mutta sitten kun sille ei ole enää mitään rajoja. On kauniita asioita. Niin, mutta tehdään niistä kauniimpia. Niin kauniimpia. Koska aidosti hyvät asiat tuo itsensä esiin ilman sitä myyntiäkin. Et se on niin kuin. Tai ne tois, ehkä ne tois paremmin justiinsa esiin, jos ei olisi niitä, jotka yrittää tehdä niin kuin paskasta kultaa. Ehkä, joo. Sitten yksi semmoinen, mikä on vielä Gatesista, voidaan unohtaa ehkä Gatesista. En mä tiedä, voi ikinä unohtaa. Hän on kuitenkaan tämmöinen PC. Windowsin, joka aina. Joo. Aina romahtaa. Niin hän kertoi rokotteista ja sit siinä on sen kohta, miten hän kertoi niin kuin, miten lapsi, että annetaan lapsille se rokote. Sitten kun hän niin kuin, se kehon kieli, se ilme, semmoinen niin kuin, että shoot in the arm, niin kuin, kun se kuvaa, että miten lasta rokotetaan. Joo. Siis se on niin kuin semmoinen. Siis, ei jumakauta. Et mitä sen päässä liikkuu tuolla hetkellä, kun se ton sanoo, kun hän kuvaa. Se on ihan suosta niin väkivaltainen ilmaisu. Kyllä mä näen sen. Mutta nythän tässä päästään sit siihen, kun me päästään saadaan kaikki deepfakeit ja muut. Et kaiken niin kuin videotodistuksen arvo romahtaa. Joo. Se on nolla. Niin musta se on, hyvin kaksijakoinen niin kuin juttu, koska niin kuin, sitten tuohon on todennäköisesti tulos jonkinnäköinen ratkaisu kryptovaluutta pohjalla tai lohkoketjuteknologian avulla, koska siellä se käytännössä jokainen tieto, mikä sinne menee, niin se menee kaikkiin niihin nodeihin, jotka pyörittää sitä lohkoketjua, ja sitä ei pysty feikata millään tavalla. Jotain tuollaista on siellä varmaan. Joo, että se on niin kuin autenttinen silloin. Mut siinä on se hyvä puoli, että sen pitäisi, niin kuin, jos ihmiset toimisivat niin kuin rationaalisesti, sen pitäisi mennä siihen, että sit ihmiset käyvät tutkimaan niitä perusmekanismeja, jotka on niin kuin vaikka ihmistoiminnan takana, ja sitten alkaisi analysoimaan sitä, että onko niin kuin vaikka psykologisesti todennäköistä, että joku ihminen vaikka toimii tällä lailla, ja sitten se käykin toimii jotenkin ihan toisella lailla. Ja sitten, että, niin kuin, että se pystyisi arvioimaan, että sä pystyt sun omille niin kuin silmillä arvioimaan, onko tämä nyt totta vai ei. Toi on yksi juttu siinä. Ja mun mielestä, no okei, mutta toi on niinku siihen niinku videoiden väärentämishommaan, mikä on sellainen, mikä voisi olla positiivinen juttu siinä, että ihmiset kiinnostuisi niistä niinku peruskovista tieteistä taas. Ja just niinku vaikka nyt pehmeistä tieteistä, psykologiasta ja muussa, mutta niinku alkaisi tutkimaan niitä käyttäen niinku kovia tieteitä ja tilastotiedettä, alkaisi ymmärtämään tilastotiedettä, koska tilastotiede pystyy. Sanotaan aina, että tilastot valehtelee, mutta oikeasti tilastotieteellä pystytään toteamaan, jos niitä osataan käyttää. Siis tilastot voi, se ei valehtele sille, joka tutkii niitä. Niillä voidaan huijata. Tilastotieteilijät voi valehdella. Mutta jos sä itse niin kun tutkit tilastoja, niin sä nyt itse asiassa huijaa niille. Niin, ja siellä on välineitä, joilla pystytään niin kun toteamaan hyvinkin monimutkaisia järjestelmiä ja niin kun toteamaan, miten ihmisten käyttäytymistä ja muuta, niin kun, jos sitä osaa tehdä. Ja semmoisen sanoisin, että se on niin kun, kuten niin kun psykologiaa kovasti miettinyt ja opiskellut, niin sillä niin kun, niillä pystytään oikeasti toteamaan sellaisia asioita, mitä ei pystyttäisi niin kun muuten havaitsemalla. Tuohan tämä maailma silleen muuttunut, että me eletään nyt ikään kuin liikkuvan kuvan kautta, että siitä on tullut se ikään kuin informaatio lähde, että ihmiset katsoo videoita niin kuin tätäkin nyt paljon enemmän kuin lukee.
Ja puhutaan todistusaineistosta, että se video olisi niin kuin se todiste, mutta ei tarvitse kauan mennä ajasta taaksepäin, kun ei ollut siis videomateriaalia siis juuri ollenkaan. Mm. Vaikka telkkari oli, niin ei kuitenkaan ollut kameroita paikalla. Niin, mutta se on ollut sit taas se, evolutiivisesti se on ollut se nuotiopiiri, missä kerrotaan asioita suuren. Nyt tämä on tavallaan, niin kuin, että meillä on tällainen mahdollisuus näyttää sitä keskustelua, mitä oltaisiin normaalisti käyty mahdollisesti jossain niin kuin, no okei, pidemmän aikaa jossain nuotiolla, mutta onhan sitäkin tehty totta kai. Mutta silloin niin kuin valistuksen kautta ja sen niin kuin valistuksen ajan kautta on syntynyt tämä keskustelu. Ja sitten niin kuin totta kai onhan se kai, no mä en osaa minkälainen keskustelukulttuuri on niin kuin antiikin Kreikan se filosofien keskustelukulttuuri. Niin, niin. Jos menee niin kauas, mutta mä ajattelin ihan pelkästään niin kuin puhutaan 90, varsinkin 80- ja 70-luvusta. Siis. Kyllä silloin niin kun asioita piti tutkia. Siis. Ei ollut edes internetiä. Sinun piti niin kun tutkia oikeasti kirjoista. Se oli huomattavasti työlämpää, mutta siis toisaalta myöskin ei ollut niin paljon niin kun valeinformaatioita. Mä menasin just sanoa, että se on varmaan ollut paljon turvallisempaa myöskin se tutkiminen. Että nyt sä joudut oikeasti näkemään vaivaa sen eteen, että sä tiedät, mikä on totta ja mikä ei. Ja miettikää, kun otetaan vielä askel eteenpäin, että nythän meillä on se dilemma on huomattu, että meidän välinen keskustelu on hyvin, tai tiedonsiirto on hyvin hidasta ihmisten välillä, koska me puhumme ja joudumme käyttämään eleitä sun muut, kun sitten taas koneella se tapahtuu huomattavasti nopeammin. Ja nyt ollaan kehittämässä mikrosiruja, joiden avulla olisimme yhdessä pilvessä, yhteydessä pilveen, mistä se tieto saataisiin meille kaikille samanaikaisesti. Niin lähinnä se, että no mä en tiedä, onko se hyvä vai huono asia. Se saattaa olla jopa hahmotetut juttu. Siis meihin tulee aivoihin isketään mikrosiru. Haluamme sellaisen, tehdään omasta fokosta. Niin, mutta oletus on se, että neurolinkki tänne näin, ja sitten me saadaan tieto sen kautta. Eli sellaisia on testattu jo, itse asiassa Elon Musk testailee niitä tällä hetkellä. Ne ensimmäiset iteraatiot, mitä nyt on tehty ja niitä on istuteltu, niin esimerkiksi se, että jos sulla on joku raaja halvautunut tai joku aivovamma tai esimerkiksi, että sulla on näkö lähtenyt, niin hän pystyy hermottaa sinua sillä tavalla, että sä saat näkösi takaisin tai joku raaja liikkuu jälleen. Tulevissa iteraatioissa on tarkoitus pystyä välittämään myöskin informaatiota jostain lähteestä, niin se on suhteellisen pelottava ajatus, kun nyt tiedetään jo, mitä sillä tiedonmäärällä ja valetiedolla pystytään tekemään. Nyt sä saat niin kun tuutin täydeltä sun pään sisään. Käytännössä mä en tiedä, minkälaisia suotimia siinä pystyy käyttämään, niin, miten sitä valitaan. Mitä hyvänsä. Niin. Mutta silloin sä et enää itse tee valintaa. Niin, sen jälkeen susta tulee ikään kuin todella ohjautu. Kutenhan se nyt toteutuu, niin kun katsoo ihmisiä, jotka menee tuolla, niin maskit kasvoilla ja kaikkea tälleen, niin ne on nyt jo kyllä. täysin ohjailtu. Mutta itse asiassa me eletään nyt sellaista aikaa, missä käydään sotaa ihmisten aivoista. Siis tämä on siis Yhdysvaltain sotilasakatemiassa pidetyt kaksi luentoa, mitkä löytyy netistä, on siis todella pelottavia, koska mä tiedän se taustalta asioita, joka on paljon enemmän kuin mitä ne kertoo. Puhutaan niin kuin kvanttibiologiasta, että ei meidän biologit tiedä itse asiassa ihmisestä läheskään kaikki. Siinä tarvitaan sitten kvanttibiologia, joka on täysin toinen tieteenala. Ja silloin ei puhuta enää normaalista niin kuin sähkökemiallisesta informaatiosta, vaan vasta puhutaan nimenomaan sähkömagneettisesta informaatiosta. Kun nyt esimerkiksi näiden rokotteiden niin kun yhteydessä on puhuttu mikrosiruista, niin sitten on tehty vähän sellainen niin kun naurettava juttu, kun kaikilla varmaan on mielikuva siitä jostain niin kun huonosta science fiction -elokuvista, että se on joku älyttömän pieni mikropiiri, joka laitetaan sinne. Mutta kun ne ei ole sähkömekaanisia laitteita, vaan ne on biologisia soluja. Siis DNA pystyy tallentamaan, se on yksi parhaita tietovarastoja. DNA on siis käytetty jo niin kuin ihan siis minkä tahansa informaation tallentamiseen. Sä pystyt siirtämään informaatiota, sä pystyt siirtämään ohjelmaa. Sä pystyt ohjelmoimaan DNAta ja sä pystyt ulkoapäin
sä pystyt ohjaamaan ne aivoihin tämmöisiä niin kuin biologisia soluja, joita sä pystyt ulkopäin sähkömagneettisella kentällä manipuloimaan. Ja se sota, mitä ihmisaivoista käydään, johtuu siitä, että kiinalaiset kehittää sitä, amerikkalaiset kehittää sitä, Kiinasta ehkä kaikki pisimmällä, tai en tiedä miten pitkällä Yhdysvalloilla, mutta ranskalaiset kehittää sitä, ehkä saksalaiset kehittää. Ja siitä käydään, että jos sä pystyt hallitsemaan toisen maan ihmisten aivoja, niin se on aika... Miksi sellaista tarvitaan sitten, koska niin kuin ihmisiä pystytään hallitsemaan jo ihan täysin naurettavilla keinoilla, jotka on niin kuin tällaisia niin kuin psykologisia suljestioita, ja sitä joo, sitä tehdään tehty, aina, ja se tunnetaan se helpommaksi. Onko se vain se effortti, aikaa, vie enemmän aikaa mennä perinteisiin vanhoihin keinoihin? Niin, ja sitten se on ehkä dramaattisempaa, mitä pystyy... Vaikea sanoa, mutta toi Yuri Bezmenovin legendaariset haastattelut YouTubessa, missä hän kuvailee, kuinka niin kuin, no hän nyt on, tiedätkö sitä tämän? Joo, se KGB, joo, tiedän, joo. Hypänneen. Loikanneen, joo. Hyppy, loikka. Joo, aika hyvin videot, joo. Niin, mutta se on hämmentävää, kun sitä katsoo justiinsa. Jos sitä, no totta kai harva eksyy katsomaan sitä, joka ei ole niin kuin jo avoin silleen, että hei, täällä tapahtuu ehkä jotain outoa. Niin kuinka hän kuvailee sen niin kuin vuosikymmenisen prosessin, jossa niin kuin, yhteiskunta muutetaan heikoksi ja älyvapaaksi, jotta sinne sitten saadaan työnnettyä niin kuin, jotta se itse se yhteiskunta haluaa sitten, että siitä tulee tällainen, niin kuin, miksikä sitä jotenkin, tietyllä lailla sosialistinen, ja he haluaa luopua omasta niin kuin, päätäntävallasta, ja se halutaan antaa vaan pois. Ja se on, nyt kun sitä katsoo, niin se on tapahtunut. Joo, ihmiset haluaa luopua vapaudesta. Se siis, vaatii sitä, että nyt viedään vapaus. Ja se on ihan just se, niin kuin, se, tämä, ja nyt me ollaan siinä kriittisessä tilanteessa, jos me nyt katsotaan hänen sitä, miten hän selittää sen asian, niin tämä on nyt just se, mikä on se, niin kuin se kulminaatiopiste, milloin se tapahtuu. Että siinä on tehty niin kuin, 15 vuotta, 20 vuotta töitä sen takia, että tietyt ikäryhmät saadaan ajattelemaan tietyllä tavalla. Ja sitten on havaittu. Ja nyt mä oon miettinyt sitä, että niin kuin sosiaalista mediaa on käytetty todennäköisesti sen kartoittamiseen, että milloin se tilanne on kypsä. Koska siis nythän me, tämä on niin äly, siis sekin, että meillä on niin kuin Orwellin 1984, jossa on nämä, ne, mikä niiden nimi on, ne ruudut, mitkä kuvaa ja kuuntelee ja tekee kaikkea näin. Ja se on 47 kirjoitettu kirja. Niin, nimenomaan. Ja nyt meillä on ollut tässä, kauan meillä on ollut laitteet, jotka kuuntelee ja tekee kaiken just sen, paitsi ne ei koko ajan, niin kuin, silleen, niistä ei koko ajan tule niin kuin propagandaa meidän korviin suoraan näin. Mutta siis kun me katsellaan niitä, niin kyllä se totta kai tulee propagandaa, koska se on algoritmien ohjaama homma, mitä me nähdään sieltä. Että et tämä on niin kuin se, onko ironiaa? Se on niin kuin ohje, mitä tulee tapahtumaan, ja sitten se on tapahtunut käytännössä. Mutta onko tässä mahdollisuus sit siihen, että samalla tavalla kuin nytkin on ihmisiä, jotka pyrkii tutkimaan asioita ja tuomaan vähän eri näkökulmaa esille, niin mikäli se tiedon siirto tapahtuu vaikka nopeammin ja mikäli meillä olisi vaikka parempi yhteys toisiimme, niin sitten on myöskin mahdollisuus herätä nopeammin suurissa. Siis käytetään teknologiaa. Niin, kyllä. Niin, eikö me tarvita teknologiaa? Siis meillä on Schumannin resonanssikenttä, joka välittää sen intuitiivisella tasolla sen kaiken informaation. Kysymys on sitten, kuin moni ihminen herää. Koska sitten kun sä heräät, sen yhtäkkiä tajut, sä vähän niin kuin unesta herää, eihän tämä jumakaan ollutkaan näin. Ja se on ihan käsittämätön, miten erilainen maailma voi olla esimerkiksi meillä ja niillä, jotka on niin kuin vielä ihan täysin niin kuin uskoo kaikkiin niin juttuihin. Sen ymmärtäminen on niin kuin tärkeää, koska mullakin on hyviä ystäviä, jotka tuntuu, että he ei pysty ajattelemaan, että missään olisi mitään hämärää. Sitten jos sanoit, että eikö sitten historiassa koskaan tapahtu mitään hämärää? Mikä tästä ajasta tekee nyt erilaisen? Silleen, niin kuin, mikä on se mekanismi, joka estää nyt tässä hetkessä sen hämärin asioiden tapahtumisen? Joo. Eihän nyt mitään. Ja nyt sitten mennään taas, mun mielestä taas, tai niin on tapahtunut, että niin kuin, miten meidän ravitsemusta on ohjattu sellaiseen suuntaan, mikä aiheuttaa esimerkiksi tiettyjä puutteita meille,
jotka vaikuttaa suoraan meidän niin kuin kognitiiviseen kykyyn. Mm. Siis runsas hiilihydraatin syöminen aiheuttaa B1-vitamiinin puutetta, ja se aiheuttaa tosi laaja-alaisesti erilaisia niin kuin, metabolisia sairauksia, mutta se aiheuttaa myöskin niin kuin välittäjäaineiden puutoksia. Ja onko se, mistä se on tullut? Onko se teollisuus vetoista vaan, vai onko siellä taas joku ihme mulkku, joka on niin kuin, tehdään ihmiset tyhmiä. Mutta siis kaikki esimerkiksi lääkkeiden, mielialalääkkeiden niin kuin käyttömäärä on lisääntynyt järkyttävästi viimeisen 10 vuoden, mutta vähintään viimeisen 20 vuoden aikana. Niin, mutta se on vain yksi asia. Siis se, ja se johtuu siitä niin kuin medikalismista ja myöskin siitä, että mikä, koska se ei ole vain se, että sinulle annetaan sitä lääkkeet, vaan ihmisen niin kuin ravinto ja monet muut asiat, esimerkiksi vaikka tämmöinen niin kuin, esimerkiksi tietotekniikka, siis kun ajattelee, että miten impulsiivista se on, että me saadaan koko ajan impulseja. Se oli jo iso muutos, kun tuli sähköposti aikanaan. Että siitä tuli yhtäkkiä ohjaava tekijä. Kaikki alkoi delegoida kaikille kaikkia juttuja. Kaikki teki yhtä aika turha päivästä samaa juttua, koska tuli sähköpostista joku, mihin sun piti reagoida. Sitten sä alat reagoida niihin minuutin välein. Ja nyt meillä on niin kuin miljoona eri samanlaista syötettä, joka syöttää koko ajan. Me ei pystytä keskittymään mihinkään. Me ei pystytä niin kuin luovan ajatteluun, koska me tehdään vain niitä suorittavia, irrallisia, yksittäisiä asioita. Ja kaikki tämä vaikuttaa ihmisen psyykkiseen. Ja niin kuin sä sanoit, ravintosi mukana, sitten työelämän niin kuin tämmöinen epävarmuus, mikä aiheuttaa stressi. Stressi on niin kuin se pahin ihmisen älyntuhoa ja myöskin terveydentuhoa. Ja niin koko tämä yhtälö on johtanut siihen, että jos nyt otettaisiin tähän 80-luvun ihminen, se huolissa, mutta niin, se ei pärjäisi tästä maailmassa ollenkaan. Mm. Mutta toisaalta se olisi paljon vahvempi niissä asioissa, mitä me ei enää pystytä tekemään. Että mä kamppailen vähän ton ajatuksen kanssa siitä, mitä me tarvitaan ja mitä ei. Mä haluaisin nähdä asiat silleen, että niin sanotusti se, mitä luonnostaan on olemassa, että me oltaisiin silloin parhaimmillamme ja kotonamme. Mutta tuli mieleen tuosta noin, kun sanoitte, että ei teknologiaa tarvita. Mitä jos 430, siis äsken niin kuin emme tarvitse teknologiaa niin välttämättä siihen, että tieto liikkuu paremmin ja paremmin yhteydessä. Tavallaan se että ajatus siitä, että meillä pitäisi olla niin kuin tällainen intuitiivinen linkki toisiimme, siis tämän resonanssin ja muiden kautta. Tarkoitan sitä, että meidän pitäisi ylätä teknologiaa, mutta mä sanon vaan, että on mahdollisuus, on toinen mahdollisuus myös niin. Siihen kommunikaatioon. Ei tarvitse rakentaa kaikki teknologian varaan. Siis, niin, mä oon siitä nimenomaan eri mieltä. No, kerro. Tai siis mä taistelen just sen kanssa, että onko se näin vai tarvitaanko me loppujen lopuksi teknologiaa. Sanotaan, että 432 000 vuotta, niin meillä olisi siru päässä. Ja sitten tuli suuri aurinkomyrsky, joka nollasi kaiken, ja sitten me tultiin takaisin tällä tasolla. Mitä, jos se on oikeasti se evolutiivinen seuraava askel, mikä me tarvitaan, jotta taas olemme suuri kokonaisuus. Suuri niin, kollektiivi. Niin. Siis teknologinen kollektiivi. Mutta se, että se ei ole itsenäinen, se on se ero, että tämä kollektiivinen yhteys, niin jokainen on vapaita yksilöitä, jotka on yhdessä. Mutta jos sulla on ulkoapäin ohjattu yhteys, niin silloin saa... No, mutta ei se tarvitse olla sitä tässä tapauksessa. Mutta millä sä huolehdit siitä, että no kai siihen löytyy samat mekanismit kuin nytkin keskustelussa, että kyllähän mä voin edelleenkin päättää, että mitä mä teen. Ja no niin, varma. No siis siinä on totta kai riskinsä, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että siellä on mahdollisuus siihen, että se pystytään tekemään niin kuin ilman... Mä en sitä riskiä ottaisi. Mä en antaisi on se riski, eikä mä tiedä, miksi se pitäisi mennä sille tasolle, kun meillä on nyt niin kuin hyviä... Ja sitten tässä on se, että niin kun tollainen mahdollisuus tulee, jo tällainen, niin silloinhan niin kun meidän tietyt niin kun sit taas effortit kehittää itseämme vähenee. Ja sitten me vaan luotetaan siihen teknologiaan. Mm. Ja sitten me saadaan sillä toki niin jotain
hyvääaikaisiksi mahdollisesti, mutta sitten me ei kehitetäkään itseämme sillä lailla kuin me kehitettäisiin silloin, kun sitä teknologiaa ei ole. Niin. Siis mä allekirjoitan ton myös. Mä olen tässä kahta mieltä. Joo, niin mä tiedän tässä kahta mieltä. Mä ymmärrän sun pointin ihan täysin. Mä oon niinku käytännössä samaa mieltä, enkä mä osaa sanoa siitä, että niinku, et, koska sitten se on taas, että onko se vaan niinku just luonnollinen evolutiivinen vaihe, että siis tällainen, en mä nyt puhu transhumanismista välttämättä, niin. Mistään koneihmisistä, mutta sitten, että miksei sitä voitaisi hyödyntää jotenkin, jos se saadaan tehtyä järkevästi. En mä tiedä, miten se voidaan sanoa, että no ei sinne mennä. Koska sitten meillä on tiettyjä juttuja, niin kuin vaikka liittyen geenimanipuloituihin ruokiin, mikä on sellainen, että onko se järkevää? Tähän mennessä geenimanipuloidut ruoat lähinnä on tehty siksi, että sitten voidaan viljellä sellaisilla metodeilla, jotka on aivan helvetin tyhmiä jo lähtökohtaisesti. Et siinä ei ole koskaan edes keskitytty siihen, että se ruoka olisi vaikka niinku parempaa ihmisille, vaan siinä on keskitytty siihen, että niitä voidaan myrkyttää enemmän. Ja se on se pääasiallinen ongelma geenimanipuloidut ruoasta, ei se itse geenimanipuloitu ruoka mun mielestä. Ja nyt mennään taas siihen, että se voi olla myös muuten vahingollista. Ja siinä voidaan niin kuin leikkiä sellaisilla asioilla, mihinkä kanssa ei pitäisi niin kuin leikkiä. Mutta mä en ole siitä varma. Mutta se täysin varma juttu on se, että tällä hetkellä geenimanipulaatioita käytetään lähinnä ruoantuotannossa sen takia, että voidaan käyttää enemmän myrkkyä. Ja se on ihan selvästi siis. Ei sen takia, että myrkyt olisi pakko. Niin. Mutta siis glyfosaatti esimerkiksi, se tuhoaa maaperän mikrobiomia, se muuttaa sitä. Se kulkeutuu ihmisiin. Ja geenimanipulointi, kasvit syrjäyttää luonnolliset. Sitten meillä ei jää enää jäljellä sitä. Siis tiettyyn vaiheeseen todennäköisesti, mutta todennäköisesti jossain vaiheessa luonnolla on sellainen kumma tapa, että sehän jossain vaiheessa kosauttaa. Joo. Koska se on, niin kuin, se on tavallaan, sillä on aika paljon aikaa, kun me ihmisenä ollaan taas vähän silleen hätäisiä. Niin luonto, tässä mennään. Joo, eikä tarkoita, että välttämättä luonto on niin kuin tietoinen entiteetti, vaikka mä luulen, että se on. Kyllä, mutta että se mekanismi on vaan se, miten se toimii. Että se, niin kuin se bakteereilla ja mikrobeilla, niillä on niiden evoluutio on niin nopeata. Bakteerit, arkonit, arkieläimet, arkieliöt. Niin, joku luennoitsija kerran sanoi, että nämä on kokeillut kaiken jo niiden evolutiivisessa prosessissa. Että mitä vastaan voi tulla. Joo. Kaikki olosuhteet. Se on aika mielenkiintoinen asia. Niin, nimenomaan. Et ne on tehnyt kaiken jo. Sieltä voidaan, mä luulen, että niitä pystyttäisiin niin kuin, käyttää tällaista niin kuin, mikrobiteknologiaa niin kuin, kaikkeen mahdollisen muovin vaan niin kuin, biograidaamiseen ja niin kaikkiaan vaikka mihin. Et se olisi biologista teknologiaa tavallaan. Tuli mieleen noista... Ne elää jossain 3 kilometrin syvyydessä. Kallioperässä, että arkkieliöt. Mä en muista, onko mä kysynyt, tiedätte sitä sellaista kanavoijaa, kun onko hän nyt Lee Carroll vai sanoo tämä entiteetti Kryon. Kryon. Joka on niin kuin tällaisen magneettisen palvelun jonkinnäköinen, maan jonkinnäköinen magneettisen kentän. Magnetic Master, mikä ikinä oli. Niin, mennään tavallaan siihen elävään siis sähkö... Niin, mutta lähinnä tuli tuosta kvanttibiologisista nanoboteista, niin hänhän on kanavoinut tämän Kryonin kautta sitä tietoa jo varmaan 15 vuotta, että ollaan menossa kohti sitä hetkeä, jolloin ihminen pystyy parantamaan itseään niillä keinoin, että sä pystyt ohjailemaan sisälläsi käytännössä nanobotteja, tai millä ikinä nimellä sitten onkaan mennyt näissä kanavoinneissa. Mutta se on vähän se sama ajatus kuin mikä mulla itsellä on jo pitkään ollut, että me emme ole laji, joka pystyy lähteä missään vaiheessa vallottaa avaruutta. Meidän on pakko mennä sisäänpäin, koska resurssit se on hallitsematon ja täysin, se ei ole kestävä rakennelma tai ylipäätänsä, että jos me lähdetään tekemään mitä se on? Sano se Elon Muskin. Niin, no mä en tiedä, mikä Elon Muskin loppupeli on tämän suhteen, näiden omien asioiden suhteen. En tiedä sitä, mutta mä en usko, että me pystyttäisiin ikinä järjestämään toiselle planeetalle, saatikka sitten 2-3 planeetalle elämää. Me jossain vaiheessa huomataan, tai sitten teknologia kehittyy, mä puhun teknologiasta, sillä tavalla, että me mennäänkin
sisällä, tutkitaan asioita pienemmissä mittakaavissa. Sitähän me on tehty jo niin kuin tuhansia vuosia, sitä shamaanit ja kaikki tämä. Niin kuin... niin, mennään takaisin sinne. Niin. Mutta ei mä myöskään näe, siis saahan ihminen yrittää tehdä mitä lystää. Tietystikin. Saa yrittää mennä vaikka tekemään kolonia, asustelemaan. Tai kolonalisaatio. Mutta miksi ne haluaa tehdä niin? Niin. Se on se, totta kai ihminen haluaa aina eteenpäin ja kehittyä, mutta niin kuin, se, että mitä me halutaan kehittää, ja siinä on niin isoja sellaisia. Mä haluaisin, vaikka nyt jos niin kuin ihmisten terve, tai se, mikä mun pyrkimys elämässä on, parantaa niin kuin terveyttä ja vähentää, että kaikki kuolee ja kaikkiin tosi tyhmiä ja turhanpäiväisiä sairauksia. Mutta tässä, mä haluan tähän vielä palata, että mitä sanoit, että tutkin sisäänpäin, niin missä niin varmaan, että sä et päädy ulospäin siitä, että sä alat tutkia sisäänpäin. Koska se, kun me puhutaan kvanttibiologisesti esimerkiksi, niin sä lähdet niin kuin zoomaan sisäänpäin. Niin sä meet ensin tutkitaan niin kuin solutasolla ja sitten sä tutkit atomitasolla, tai siis niin kuin molekyylitasolla ja sitten solutasolla ja sitten sä tutkit atomitasolla. Ja jos me tutkitaan esimerkiksi aivoja tällä tavalla, niin loppujen lopuksi mitä tapahtuu, niin sä päädyt neuronien solukalvon atomeihin, ja niistä atomeista sä päädyt itse asiassa niiden niin kuin spinia kantaviin isotooppeihin. Ja sit sä et enää puhkaa materiasta. Sen jälkeen sulla on, se on itse asiassa käyttöliittymä niin kuin tämmöisen ajattoman avaruuteen, joka on vaikka nyt sitten se kuuluisa eetteri, joka ei todellakaan tarkoita mitään materiaa, vaan se on se hämmentävä juttu, mikä siinä on ollut. Niin, se on se akaasi, siis akaas, niin kuin, mikä oli sanskriitin sana sille. Mutta se eetterin hämmennyshän on tullut vaan siitä, että meillä on niin kuin siis materialistinen maailma. Sitä eetteri, jotain sellaista. Siis, ja se portti, siis se spin-portti on itse asiassa, se on meidän aivot on vaan käyttöliittymä, ei mitään muuta. Ja se, että me saadaan informaatiota jostain, mikä ei ole tästä maailmasta, mikä kaikki suuret tieteelliset keksinyt, taiteelliset asiat, ne tulee jostain. Mutta mun mielestä se on osa tätä maailmaa. Niin se onkin, mutta niin. Tässä tullaankin siihen. Se ei ole tästä maailmasta niin kuin niille, jotka ajattelee tästä maailmaa tietyllä hyvin rajoittuneella tavalla. Mutta siis totta kai onhan se, että se on nimenomaan se on tämän maailman niin kuin sielu. Ja, ja mitä syvemmällä sä meet, niin sitä epämateriaaliseksi se käy. Siis se ei ole, kun sä menet atomia pienempään, niin sitten ei ole enää olemassa materiaa ollenkaan. Siis loppujen lopuksi kaikki on vaan valoa. Siis se on niin kuin kaikki rakentuu. Ja valo, sitä sä päädyt siihen, että itse asiassa koko universumi on vain yksi piste. Sitten puhutaan, että onko tätä oikeasti olemassa. Eli jos me ajatellaan nyt niin kuin sitä, että me oltaisiin nyt tietokonepelissä tässä. Että me oltaisiin jotain hahmoja tässä pelissä. Nyt on helppo kuvitella sitä, koska meillä on olemassa simulaatiopelit, missä ohjaillaan niitä hahmoja. Niin mistä me voitaisiin tietää, että me ollaan simuloituja? Ja jos meillä on se tavallaan niin kuin se korkeampi minä, se sielu tai joku muu, niin me voidaan hahmottaa se ajatus, että se on se, joka pelaa meillä. Me ollaan sen pelihahmoja. Mutta meidän pelihahmo kehittyy niin pitkälle, että se tajuu, että hetkinen, tämä maailma ei olekaan totta. Mä luulen, että me ollaan aika lähellä sitä. Että tämä muutos, ja se alkaa siitä, että ihmiset alkaa tajua ensinnäkin tätä koko peliä. Miten meitä on vedätetty, siis ties kuinka kauan aikaa. Me ollaan uskottu ihan muuhun kuin mikä on se todellisuus. Ja se on vasta ensimmäinen askel. Sitten kun ruvetaan ylipäätään olemassaolon niin kuin todellisuutta hahmottaa, niin sitten me tavallaan mennään sisäänpäin, sitten yhtäkkiä me tupsahdetaankin ulos. Joo, se mihin me päädytään, se on ihan eri asia kuin se, että suunta on tällä hetkellä. Mä en usko, että se on kannattavaa lähteä tuonne. Mä en muista, mikä sen Jenkki yliopistoproffan nimi on, joka on lähestulkoon todistanut sen, että universumi, sä pystyt katsoa kaikkea tietoa sillä tavoin, ikään kuin siellä olisi protokolla, joka tsekkaa tapahtuvia virheitä, niin kuin netissä esimerkiksi, jossa
jos sä lähetät jotakin tietoa vaikka sähköpostilla, niin sitten sun täytyy saada tietty checksum ees takaisin, jotta se ei ole korruptoitunut tietoja. Ja hän oli selvittänyt ja on hyvin vahvasti sitä mieltä, että tämä on koodia, ja hän on löytänyt niin kuin nämä checksum ees takaisin liikenteen sieltä, missä katsotaan, että kaikki tieto on pysynyt. Meidän ongelma on tietysti se, että meillä on hirveä sidos tähän binääriseen teknologiaan. Et me ajatellaan niin kuin tämän teknologian kautta esimerkiksi simulaatioteoriaa. Mutta todellisuudessa siis kysymys on itse asiassa binäärijutusta, mutta se ei ole niin kuin se rakenne, että kysymys ei ole siitä, että se me istuttaisiin jossain läppärin kanssa niin kuin pelaamassa tätä maailmaa. Se on niin kuin tavallaan semmoinen mekaaninen se on työkalu, se on työkalu, mitä me tarvitaan. Niin, mutta se voidaan hahmottaa. Alan Wattsillahan on tästä se loistava kertomus, että miten tämä menee. Niin kuin, että me, okei, olemme tässä ihmisenä. Sitten ensin meille tulee vaikka radioteknologia, mistä voimme kuulla. Me kuunnaan radiosta ääntä, joka on samankaltaista kuin puhuisimme ihmisen kanssa. Sitten tulee televisio. Sitten me nähdään se ihminen siellä televisiossa ja kuullaan sen ääni. Niin mihin tämä siitä kun mennään eteenpäin, että seuraavaksi tulee vaikka niin kuin joku hologrammiteknologia. Sitten me niin kuin nähdään se ihminen kolmiulotteisena näin. Sitten mennään koko ajan eteenpäin tähän teknologiseen kehitykseen, mihin me ei itse siis vielä ole päästy. Mehän ollaan telkkarin tasolla nyt tavallaan vai? On meillä aika toimivia hologrammeja. Mutta siis hologrammikaan ei ole kauhean, niin kuin, se ei ole kauhean lähellä lihaa ja verta sitä. Ja sitten niin kuin Alan Wattsin se ajatus menee siinä, että sitten seuraavaksi tulee just, niin kuin hologrammi, jota voi koskettaa. Hologrammi, josta tulee tuoksuja. Ja sitten loppujen lopuksi me ollaankin tässä. Joo, kyllä. Juuri näin. Kyllä, juuri näin. Löysimme itsemme. Niin, me löysimme itsemme. Ja sitten siitä tulee se, että mitä sitten? Mitä väliä sillä on? Koska ne samat lainalaisuudet pätee. Meidän pitää, musta sillä ei ole väliä, että onko tämä simulaatio tai mitä hyvänsä. Tämä on se, että ei sillä ole musta väliä. Mutta ajatelkaa totta vai ei? Niin, mutta ajatelkaa unta. Jos me koetaan, että se on totta, niin se on totta. Mutta te näette unta, niin siinä unessa kaikki on, voi olla ihan järjetöntä, mutta kaikki on todellista. Se on just niin, että sä voit koskettaa, se tulee kipua, se tunnet tunteita, kaikkea mahdollista, mutta se ei kuitenkaan... Sä näet Sanna Marinin. Niin, se uni ei silti, kun me herätään, niin se ei olekaan totta. Mä näin ihan mielettömän hyvän unen silloin, kun... Viimeinkin. Niin. Sorry. Joo. Näin todella hyvä unen silloin, kun koronavirus alkoi. Ihan siis silloin ensimmäisen viikkoon. Ja se oli niin kuin, mulla oli koko ajan sellainen tunne, että herätkää pässit, että tässä ei ole niin kuin mitään järkeä. Ja siis se unessa vai? Siinä unessa, joo. Mutta siinä ei ollut korona, vaan koko maailma oli ihan älytön. Ja sitten... Loppujen lopuksi kävi ilmi, että tätä maailmaa pyöritti tämmöinen hau-hau-partio, tietysti tämmöinen lasten semmoinen sarja, semmoinen kolme koiraa. Ne oli ne konnat, jotka pyöritti tätä maailmaa, simuloi tätä maailmaa niin sanotusti, ja me hölmät uskottiin siihen. Sitten mä ajattelin, että ei mun täytyy siis nyt todistaa tänne kaikille, että tämä on ihan hölmö. Niin, mitä mä tein siinä unessa, mä menin semmoiseen vaatekauppaan, ja siellä oli sitten semmoinen keski-ikäinen myyjätär, jolle mä sitten sanoin, että me niin kuin seisoon eteen kuin villiläinen sankari, näin edetään kilpaa. Ja sitten mä heräsin. Sitten kun mä heräsin, mä rupesin miettimään, että onko tässä niin kuin oikeasti mitään järkeä. Joo. Mielenkiintoista. Milloin mennään tämän illan aiheeseen? No voidaan vaikka... Kaikki on aihe. Itse asiassa tuosta pääsee... Musta on hyvä keskustelu. Joo, tuosta pääsee niin kuin yhteen aiheeseen, minkä mä ajattelin tuoda
tuoda tänään oli tämä maapallon geologinen historia. Hyvä, mennään siihen välille. Koska jotain fokusta. Joo, ja tästä oikeasti voisi vetää, sä kysyt, että, tai mä sanon, että mä en tiedä mikä Elon Muskin loppupeli on. Ehkä hän on huomannut, että jotain on tapahtumassa. Se haluaa Marsiin. Marsiin marssilaiseksi. Mut joo, jos puhutaan siitä, että... Elon Musk on crazy. Niin, vähän vippaa kyllä. Se, että keskustelun puute vaivaa monta alaa, niin toi geologia ja geologinen historia on niin kuin yksi niistä ehkä ensimmäistä ja suurimmista, ja sitä vaivaa niin kuin edelleenkin. Sellainen herra kuin Charles Lyell, joka on modernin geologian perustaja, isäpappa, niin oikeastaan se johtuu hänestä, että me ollaan niin kuin sen suhteen hyvin jumissa, koska hän toi niin kuin tämän tieteen filosofian, eli tämän uniformitarianismin mukaan kuvioihin. Uniformitarianismi. Kyllä, se on juuri se sanahirviö, mikä tarkoittaa sitä, että asiat tapahtuvat, kehittyvät äärimmäisen hitaasti. Pikkuhiljaa vai? Koskaan ei mitään erityistä tapahdu. Ja se on kyllä se, siis me ollaan tästä puhuttu paljon ja se on osittain siitä syystä, että me haluamme ennustaa asioita, ja se tekee siitä huomattavasti helpompaa, mikäli me uskottelemme itsellemme, että asiat tapahtuvat lähestulkoon harkitun hitaasti. Ja jotkut asiat on tapahtunut. On, niin. Sehän tässä on se, miksi ihmiset ei tykkää, että no niin, sekä että. Kyllä, ja tuolla geologiassahan oli suuri asia, oli manner liikunnat, kun ne huomattiin, että meillä on mannerlaatta. Laattatektoniikka, niin. Alfred von Wegener oli herra, joka sen tuolla 1900-luvun, olisiko ollut alkupuolella, toi esille. Ja sitten se itse asiassa niin kuin hyväksyttiin edes missään määrin noin 40-50 vuotta myöhemmin. Mm. 40 vuotta naureskeltiin. 40 vuotta naureskeltiin sille. Ja oltiin vihaisia. Ihmeteltiin niin kuin paljon sellaisia asioita, siis siellä oli niin käsittämättömiä asioita, mitä ehdotettiin, koska oli havaittu, että on selvästikin ollut jääkausi. Mm. Ja sitten on ollut lämpimiä kausia. Ja tämä mannerlaattojen liikkuminen selitti suhteellisen hyvin sen, että minkä takia esimerkiksi arktisella alueella löydetään lumpeenkukkia, fossiileja. Mm. Jotka ei todellakaan niin kuin kuulu sinne alueelle. Niitä löydettiin huippuvuorilta, mikä oli ihan täysin käsittämätöntä. Ja miksi esimerkiksi Etelämantereella niin löytyy jos ja vaikka mitä fossiilista faunaa ja floraa. Mut 40 vuotta meni siihen. Sillä välin kehitettiin teorioita muun muassa, että maapallolla on vallinnut useampaan otteeseen täysin yhtenäinen ilmasto. Navalta navalle on ollut täysin lämmintä ja navalta navalle on ollut täysin kylmää. Siis kuinka kauan sitten? Siis tuossa 20-30 vai niin kuin kuinka kauan sitten se yhtenäinen ilmasto? Niin. No siis edellisten suurten mullistusten aikana, eli jääkausi ja sun muut. Et ne selitettiin sillä, että silloin koko maapallo oli käytännössä kylmä tai lämmin. Okay. Et mentiin hyvin pitkälle vain sen takia, että ei tarvittu tunnustaa sitä, että voi olla, että mannerlaatat liikkuu, ja mulla on tässä mukaan sellainen... Ai niin, joo, okei, niin. Mm. Niin, siis pyrittiin... Et sen takia se selitettiin, että silloin on ollut koko pallo ihan... Joo, kyllä. Lumpeita kasvoi siellä sun täällä, että päästäisiin siihen, että ei ne ole siirtynyt mihinkään. Joo, niin, joo, koska se oli pelottava ajatus, että tapahtuu muutoksia. Ja sitä pyrittiin torjumaan. Vaikka ymmärrettiin, että on tulivuori, vaikka ymmärrettiin, että on niin kuin maankuori... Miten se on niin, ajateltu, että kun on ymmärretty maankuori, pakko se, että se elämä, maankuori, maanjäristykset. Se niin. Passuu, miten niin kuin naivistinen näkemys siitä on täytynyt olla. Niin, ja kuvitelkaa, Wegener tuo niin kuin tarjottimella teorian, että meillä on maankuori. Ja perustelee sen niin, hyvin. Ja sen alla on astenosfääri, joka on puolittain sulaa. Ja siellä tapahtuu konvektioliikkeen takia, niin itse kuori ja mannerlaatat liikkuu vähän. Se on mun mielestä ihan käsittämättömän hieno idea. Ja sitten ollaan silleen, että ei tämä käy. Mm. Ja
Charles Hapgood oli yksi niistä herroista, joka on kirjoittanut mielenkiintoisen teorian maankuoren siirtymästä, ja se on niin kuin katastrofaalinen siirtymä. Ja tätä on hauska lukea tätä kirjaa, se on... Katastrofaalinen siirtymä? Niin, siis hän maankuori siirtyisi niin kuin oikein kunnolla, rysähtämällä ja paljon. Nopeasti? Nopeasti, todella nopeasti. Selvä. Että se heittäisi niin kuin... Tämän kirjan esipuheen on kirjoittanut Albert Einstein, joka puolsi Hapgoodin. Jolla on sama syntymäpäivä kuin minun. Äärimmäisen tärkeä tieto. Se on. Hän sanoi, että... Mutta ei yhtä korkea älykkyys on semmoinen. Toi oli. Mutta hän joka tapauksessa tässä kirjassa esipuheessa sanoi, että Hapgoodilla on äärimmäisen hyvä hypoteesi. Ja sitä kannattaa ehdottomasti tutkia enemmän. Ja mun mielestä se on niin kuin suhteellisen vakuuttavaa, että niinkin suuri herra oli sitä mieltä, että tässä saattaisi olla jotakin. Ja nyt puhutaan niistä kataklysmisistä. Niin. Siis näistä aivan sellaisista, mitä ei uniformitarianistisen näkemyksen mukaan tapahdu. Ei, mutta sellaiset jotka selittäisi monta asiaa. No miten se mekanistiset sitten niin kuin tämä kataklysminen maankuoren siirtymä tapahtumat? Milloin niitä olisi tapahtunut? Se on esitetty sen tapahtuvan niin, että jäämassoja kun kertyy tarpeeksi navoille, niin niiden paino, kun ne leviää alemmas ja alemmas, niin niiden paino saa käytännössä meidän pyörimisen, tai akseli muuttuu, pyörimiskulma muuttuu. Mikä tämä voima nyt on? Inertia. Saa aikaiseksi. Ei kun siis sentrifugaalivoiman avulla, keskipakoisvoiman avulla, niin nämä saa... Ai niin, kun sinne kertyy niin paljon massaa lisää, että se muodostaa epäkeskoisen niin, järjestelmän. Maapallollahan on luontainen tasapainottaja. Koska kukaan on... ei koskaan ajatellut, että me pyöritäänkö helvetin nopeasti. Niin, mutta sitten me tarvitaan vielä luontainen tasapainottaja. Meillä on päivän tasa-ajalla, olemme vähän leveämpiä kuin mitä muuten. Niin, se tasapainottaa. Niin, se pyöriminen aiheuttaa sen. Joo, ja se tasapainottaa meitä koko ajan. Ja jos me saadaan hirveän suuret massat navoille, niin se saattaa olla, että se vaikuttaa juuri sen verran, että tämän melkein sulan astenosfäärin ja maan kuoren välillä tapahtuu niiden lukkojen irtoaminen ja sitten se heittääkin yhtäkkiä. Mut mikä on sitten tämä teoria, että pohjoisnavalla mannerlaatta on siirtynyt, mut etelämanteren alueella ei? En mä sellaista kuullut. Oot. Se on siis tämä teoria, missä vanhojen rakennusten suuntaus... Joo, siis kyllä, mutta en mä tiedä, poissulkeeko se teoria niin kuin eteläisellä hemisfäärillä tapahtuneena. Siinä väitettiin, että se sitä kohtaa mä en osaa lukenut. Sittenhän se tuntuu jokseenkin hassulta. Koska jos mennään siihen teoriaan, että siinähän... maantieteellinen pohjoisnapa olisi niin kuin meridianilla, joka kulkee Grönlannin läpi, niin se itse asiassa sattuu aika selittävästi tuohon Hapgoodin teoriaan, koska hänen mukaan tiettynä ajankohtana niin pohjoisnapa on sijainnut, nimenomaan maantieteellinen pohjoisnapa on ollut Grönlannissa, koska Euroopan ja sitten Pohjois-Amerikan jääkausi ja jäälaatat, niin niissä on selkeät erot. Sopisi parhaiten, että Grönlanti on ollut silloin pohjoisnavalla, mikä oli tosi hassu yhteensattuma siihen, että oli kyseessä tämä Mario Bildrepsin tutkimusryhmä, joka oli löytänyt nämä muinaiset rakennukset ja niiden nuo suuntaukset. Kaikki liittyy kaikkeen. Kaikki liittyy kaikkeen. Mutta onko mihin tämä Hapgoodin ajatus siitä, että tämä tapahtuu kerralla yhdellä rytinällä. Niin, eikä se on niin hyvin mielenkiintoinen. Miksi? Koska niin kuin, mä en ajatellut, että niin kuin, en ole koskaan, tai olen joskus tästä kyllä kuullut. Mutta siis se niin kuin, just, että onhan meillä selvästi niin kuin, yksinkertaisesti havaittavia niin kuin, kataklismisia eventtejä, niin kuin, vaikka niin kuin, justiinsa meteori
iskut ja megatulivuoripurkaukset tai tulivuoripurkaukset muutenkin maanjäristyksiä, jotka on niin kuin katastrofaalisia, no, jotka kaikki tietää, että niitä on. Hän silti ehkä uniformitarjaristit vähän se, että ei niillä ole niin suurta vaikutusta. Hän pyrkii ehkä selittämään, löytämään selitystä megafaunan häviämiselle ja suurille sukupuuttoaaloille, koska ne oli selviä merkkejä, että ne tapahtui niin nopeasti, että tarvittiin niin kuin joku muu selitys kuin mitä oli tarjolla. Musta se oli kauhea ja selitys, että ihmiset on yhtäkkiä vaan... Blitzkriegi. Joo, se siis on niin tyhmä selitys. Mutta seuraava tyhmä kysymys, että koska niin kuin tapahtui tämmöinen laaja sukupuutto? Sukupuutto kuoleminen. Paperilla. Joo, mä voin kohta esittää, mutta edellinen oli noin 12 000 vuotta sitten. Mutta sitä ennen jo populaatio oli lähes olematon. Meillä oli populaatio nollaantui noin 70 000 vuotta sitten, kun Tooban tulivuoren purkaus, ja silloin oli magneettinen ekskursio, mistä puhutaan kohta, mutta silloin Missä Toba? Se on tuolla, olisiko se Indonesiassa. Mä en ole ihan... Mutta sen jälkeen kuitenkin Denisovan ihmiset ja oli itse asiassa niin kun, nyky-ihmisen, modernin ihmisen esiaste, mitä Cro-Magnoniksi on kutsuttu, niitäkin oli pieni populaatio kuitenkin tallella. On arvioitu, että Toban jälkeen ihmismäärä, lukumäärä maailmanlaajuisesti tipahti alle 5000. Et se oli siis tosi, joo, kyllä, se oli tosi sen hetkinen homo. Homomäärä. Kyllä. Niin. 5000, mikä on aika monta. Ei kyllä jääkauden, siis siinä vaiheessa kun neandertal ihmiset niin kuin hävisi, niin ei silloin ollut populaatio paljon mitään jäljellä enää. Tämän Blitzkriegin, eli tämän viimeisimmän massasukupuuttoaallon aikana sitä kutsutaan Blitzkriegiksi, koska niin ihmiset mukamas yhtäkkiä tappoi kaikki eläimet. Neljä miljoonaa eläintä Pohjois-Amerikasta ja yhteensä 130 lajia. Noin kuukauden sisään. Silloin maailmanlaajuisesti populaatio oli jossain miljoonan paikkea suurin piirtein. Ja mistä ajasta nyt puhutaan? 12 000 vuotta sitten. Se on tämä Younger Dryas. Niin, Younger Dryas. Joo. Et se oli niin kuin suuri. Mutta siihen liittyy vahvasti, mitä Hapgood pyrki selittämään, oli, että minkä takia mammutteja ja muitakin eläimiä, mitä mammuttien kanssa on löydetty ikiroudasta, että miksi ne oli kuollut tavalla, kun ne oli kuollut. Eli on löytynyt tuhansia mammutteja, jotka on käytännössä kuollut seisaltaan ja jäätynyt ikiroutaan. Ja jos mietitään se, että se mammutti on siinä ikiroudassa jäätyneen, se tarkoittaa sitä, että se ikirouta on täytynyt sillä hetkellä olla sulaa. Jolloin sitä ei tietenkään kutsuta ikiroudaksi. Jolloin sitä silloin ei tietenkään kutsuttu ikiroudaksi, mutta näistä löydetyistä mammuteista ja heidän syöksyhampaista, joita on niin kymmeniä tuhansia löydetty. Ja syöksyhampaat on äärimmäisen herkkiä kaikelle huonolle säälle. Ne kuivuu ja sitten niitä ei esimerkiksi pysty kaivertamaan. Silloin ne on mennyt piloille. Mutta on kymmeniä tuhansia pareja, jotka on ihan täydellisesti säilyneet. Ja se liha, mitä niistä mammuteista saatiin, niin sitten syötiin venäläisissä hyvissä ravintoloissa 1930-luvulla vielä. Mikä on niin kuin ihan käsittämätön. Siinä sulla... enää saa? Mä uskon, että se on syöty loppuun. En mä tiedä, voi niillä olla joku mammut siellä vielä. Mä näin, että on tehty ilmeisesti mammutinlihaa labrassa. Mutta se, mikä niissä on hassu, mistä niitä mammutta ei ole löydetty, niin niiden määrä kasvaa, mitä enemmän pohjoiseen mennään tuolla noin Siperiassa. Ja se on vasten sitä käsitystä. Aina on luultu, että mammutti oli äärimmäisen kylmän kestävä. Se ei itse asiassa sopeutunut kylmään ollenkaan. Et oletus siitä, että se nahka oli paksua ja karvat estivät kylmältä, niin sen nahka on yhtä paksua kuin sukulaisella Intian elefantilla. Mitä se on syönyt siellä kylmässä? Nimenomaan. Niin kylmässä kasvoi. Joo, nimenomaan. Sitten heiltä puuttuu talirauhasia, mikä sitten taas estää sen, että toi turkki ei suojaa
juurikaan. Heinä ei kasva pakkasessa, eikä perunat. Mutta mitä enemmän pohjoisempaa mentiin, sitä enemmän niitä on löytynyt, mikä on niin kuin käsittämättömän kuulosta. Paitsi jos ne on jotenkin ollut joko se kohta muualla, niin. Tai sitten ne on vaan jonkun takia siirtynyt sinne. Sitten se on, kuka on Hancockin kaveri tämä? Randall Carlson. Kun hänellähän on niitä karttoja, jossa niin kuin on se, että se niin kuin, koska mä luulen, että hän ei ottanut huomioon niin kuin tätä mahdollisuutta tavallaan niissä hänen arvioissaan, että jääkaudella, koska hän näyttelee karttoja, jossa niin kuin jäät menee jääkaudessa, ja Siberias onkin, niin kuin, siellä on sulaa laajalti, ja sitten eteläpuolella on niin kuin jäät, paksut manner jäät. Niin, siis tämä on just se koska ongelma. Koska sitten jos on taas tämä niin kuin katastrofaalinen siirtymä, niin sitten toi on taas niin kuin eri asia. Joo, kyllä. Ehkä miten tuollaisessa kataklysmissa niin kuin pystyisi niin kuin minkälainen olisi maailma tuollaisen kataklysmin niin kuin jälkeen? Niin, sen aikana. Ja miten siellä säilyy? Sehän riippuu kuinka nopea se tuntuisi, kun tämä lähtisi menee. Niin miten laajoja ne alat on? Koska niin, se riippuu kuinka nopea se liike sitten loppujen lopuksi on. Et se voima, se inertia, mikä äsken mainittiin, niin sehän työntäisi kaiken veden lännestä itääpäin ja tuulet lännestä itääpäin, koska tai sanotaan, että mä uskon, että niin, joo, lännestä itääpäin tulisi vesivalleja, vesiseiniä. Et kyllähän se olisi, niin kuin, se olisi ihan järjetön asia, mutta mun piti vielä jutella Beresovka-mammutista, mikä on tunnetuin 1901 löydetty mammutti Beresovka-joen rannoilta. Ja se oli puoli istuvassa tai puoli seisovassa asennossa sille, että siitä näkyi jotakin pientä hupsua, tupsua. Ja sitten siitä ilmoitettiin Pietari Suurelle, joka oli äärimmäisen kiinnostunut kaikesta luonnontieteestä. Hän lähetti sitten retkikunnat sulattamaan suurta mammuttia. Ja se sulatettiin tulella pois. Ja tältä mammutilta se oli säilynyt muuten täydellisesti, mutta sillä oli murtunut yksi lonkka ja yksi jalka jostain syystä. Ikään kuin se olisi tipahtanut tai mitä ikinä olikaan tapahtunut. Sen suussa oli täysin käymätöntä ruokaa, eli ihan täysin niin kuin, no, vihreää. Se oli yllätetty. Ruokaa. Joo. Vatsassa oli 25 kiloa täysin ehtaa ruokaa, ei missään käymisasteessa. Ja sitten kyseisellä, hän oli herra, niin hänellä herra oli mammutti. Herra mammutilla oli siitin oli juhlakunnossa jostakin syystä. Et siinä oli niinku tapahtunut joku täydellinen yllätys. Täydellinen yllätys oli niinku tapahtunut tämän kohdalla. Ja nämä on sellaisia, mitä ei pystytä oikein selittämään, koska jos mietitään sitä, että me isketään joku pihvi vaikka pakkaseen, niin siinä menee joku puoli tuntia suurin piirtein, että se pakastuu. Niin, miten me saadaan tuollainen suuri eläin ilman, että tulee soluvahinkoja, niin jäätymään sellaisella tahdilla, että pikapakastus. Niin, pikapakastus ilman, että se ruoka käy. Tai mä en tiedä, kuinka kauan siinä menee, että se ruoka lähtee käy. Varmaan puoli tuntia, niin sitten aika hyvä. Tämä on niin kuin ihan äärimmäisen kylmät olosuhteet. No, paljon se pitäisi olla? Niin, nimenomaan. 80. Lähellä absoluuttista nollapista. Se täytyy olla tosi paljon. Ja sitten siinä on itse asiassa miten me saadaan maapinnalla se? Se mekanismi täytyy olla nimenomaan vielä sellainen, että kun se nopeasti menee siihen tiettyyn asteeseen, niin se täytyy pysyä siinä, mä en muista kuinka kauan, mutta muuten sulle tapahtuu sama soluvahinkoa, mikäli se nopeasti vaikka nousisi, että se menee vaan tonne alas ja nousee sitten ylös. Mutta tässä herää sama kysymys, että mä oon aina niin pohtinut se, että miten niin kuin jääkausien, siis kilometrien paksuiset jäämassat syntyy. En tiedä, onko sitä järkevästi kukaan selittänyt. Mä oon aina niin pohtinut sitä. Kai sitä osittain on. On sitä tietysti yritetty, mutta mä en mä ole vielä
törmännyt kerrostumat kuitenkin niin, siis, mutta eihän se ole poissulkeva jälleen sitten taas kerran se, että pitääkö jonkun asian tapahtua aina samalla lailla kuin se tapahtuu jossain muualla, niin kuin kyllähän onhan sieltä pystytty niin kuin siis tutkimaan jääkairausnäytteet, jos me nähdään, että tässä on tätä nyt ja sitten määritellään siitä pölyä ja tehdään hiilikartoituksia. Niin. Ja se, että miksi niitä on syntynyt muualla kuin vaikka navoille. Me tiedetään, että Intiassa on ollut paksu tuota jääkerros, mikä on mun mielestä suhteellisen hassu. Niin. Kongossa on ollut jääkeskus. Et mitä ihmettä? Hmm. Miten ne sinne on? Ne on ollut joskus eksynyt. Ne on joskus ollut pohjoinen. Niin, nimenomaan. Ja siis nyt puhutaan sellaisesta ajasta, että ei tarvita niinku mannerliikuntoja tähän näin. Hmm. Että niiden mukaan olisi ollut mahdollista. Mutta siis eihän jääkausi selitä tota, mitä sä kuvat tuossa, että tapahtuu niinku äkillinen jäätyminen. Ei selitä. Mutta onhan toi, niin kuin, kyllähän toi on siis totta kai niin kuin tutkittavissa, että minkälainen kylmyys tarvitaan. No se on tutkittu? En mä en tiedä, onko se. Onhan jäädyttää 2000 kiloa lihaa ja suolistonesteitä. En tiedä, onko sitä. Puolessa tuossa. Ja siis mammutithan ei ollut ainoat. Siellä oli sapelihammastiikereitä ja paljon sellaisia eläimiä, jotka ei niin kuin kylmässä muutenkaan tulisi toimia. Ja tämä se mammuttien, että mammutit siellä jäisillä aroilla elävät, niin se on narratiivi, joka on luotu siihen, että on saatu istumaan nämä oudot tapahtumat jotenkin hämärästi ja epäloogisesti ihmisten päähän. Kyllä. Siellä ne niin kuin menee ihan helvetin isot eläimet, jotka tarvii tolkuttomasti ruokaa, syö jotain kanervan varpuja. Joo, kyllä. Ja tota... Kyllä ihmisen mielikuvitus on kyllä. Niin. Siihenhän on keksitty äärimmäisen niin kuin hyvä teoria, että minkä takia. Eniten mammutteja on löydetty Siperian yläpuolella. Se on sellaiset kuuden Siperian saaret, jotka on itse mantereesta. Mä en tiedä kuinka monta kilometriä sinne. Mutta... Siis jotain, no vajat se miljoona on iso, mutta jostain siellä. Joo, siis jäämerellä, pohjoisella jäämerellä niin on uuden Siperian saaret. Ja siellä on tosi paljon näitä mammutteja. Niin selitys siihen, että miten ne on kulkeutunut sinne ikiroltaan jäätyneenä ja miten ne on säilynyt, on se, että siinä kulkee Siperian puolella Jeena, Leena joki, johon nämä mammutit on heittäytynyt, kuollut ja sitten ajautunut sinne ulos saaristoon. Okay. Ja nyt puhutaan niin kuin kymmenistä tuhansista mammuteista. Kyllä sitä kaikkea keksii. Voihan se selittää osan niistä, mikä siinä, mutta en mä usko, että 10 000 mammutilla on ollut tapana heittäytyä jokeen ja lähteä ajelehtimaan. Hukuttautua. Siinä on ollut ilmastoahdistus. Voi olla. Niin tai sit sanotaan, että jos ne olisi vaikka kulkeneet jollakin hauraalla jäällä ja se jää olisi pettänyt, sekin voisi niinku selittää osan ja sitten ne olisi joutunut siihen jokeen. Mutta ei niinku edelleenkään kymmeniä tuhansia, että ei se selitä sitä määrää. Enkä mä näe, että mammutit olisi lähtenyt hauraalle jäälle kulkemaan välttämättä. Mutta se on kyllä täytyy olla. Mutta on uudemmastakin historiassa niin tämmöisiä selittämättömiä tapahtumia. Niin Sumerissa oli, en muista kaupungin nimeni, niin noin 2300 ennen ajalaskun alkuun tapahtui niin, että se rakennettiin hienoa kaupungintaloa, siis varsin niin kuin moderni kaupunki. Ja sitten yhtäkkiä työ on jätetty kesken, siis työkalut on jäänyt paikalleen ja ei ole mitään niin kuin taistelun jälkeen, että olisi mitään ryöstöretkeä tapahtunut. Ne on vaan niin kuin kaikki jäänyt kesken ja sitten mennyt 300 vuotta ennen kuin sinne ollaan palattu ja hiekkaa peittänyt kaikki alle. Hmm. Niin mikä on saanut aikaan? Hmm. Että mä ymmärrän, että kuivuus alkoi suurin piirtein niihin aikoihin, kuivakausi. Et kuivuus olisi ajanut pois, mutta ei ne tapahdu niin kuin tässäkin tapauksessa hetkessä. Siis päivän sisällä tapahtuu jotain, joka saa hylkäämään koko kaikki, mitä sulla on. Ja, Niin kyllä sit, jos tulee joku kuivakausi, niin kyllä vähän aikaa kattellaan. Kyllä se kestää aika monta vuotta ennen kuin se alkaa vaikuttaa. Että...
Että tuollaiset äärimmäiset olosuhteet, niin kuin äärimmäinen kylmyys tai äärimmäinen kuumuus voisi sen sitten aika nopeasti tehdä, mutta miten sellainen muutos sitten... Mutta tunneissa. Niin, että se on todella mielenkiintoista, mitä nyt oikeasti tapahtunut. Grönlannista löydettiin 8000 vuotta vanha valas, myös se ikiroudasta, mutta se oli joku 44 jalkaa merenpinnan tämän hetkistä pintaa yläpuolella. Mm. Et se oli perin hassua, että, koska ei sitten taas Grönlannin jäät, niin ne nyt on pysynyt aika vakioina tässä edelliset 8000 vuotta, että miten se on päätynyt niin korkealle. Ja sitten siellä on rantaviivoja, jotka on noin 130 jalkaa merenpinnan yläpuolella, jotka on niin kuin hyvinkin lähihistoriassa tapahtuneet. Ja sama on Etelä-Amerikassa ja Chilen rannikoilla, niin siellä on sellaisia omituisia, voisiko niitä sanoa hyllyjä, missä on selvästikin entinen tuo meren pinta, sinne on tullut simpukoita ja muuta, ja sitten siellä on ihmisluita, ja siellä on punottuja kaislamattoja ja kaikkea mahdollista, että siellä on niin kuin elelty, ja nimenomaan just se, että meren pinta on ollut omituisen korkealla. Sitten mikä se on Tara, mikä joku teillä alkava järven nimi, Tirapaka tai joku tämmöinen? Titikaka. Titikaka, joo, niin siellähän on niin kuin meri. Se on suolasta jo edelleen, ei kovin suolasta enää, mutta jonkin verran, että se on merivät. Kuitenkin me eliöstöt on niin kuin merestä lähtöisin, että ja se on aika korkealla. Se on jossain 1500. Itse asiassa olisiko se vielä korkeamman, mutta se on todella korkea. Siis se on korkeamman. Joo, se on suolainen, osittain suolainen vesi. Ja sitäkään ei oikein... Kyllä nyt haihtuminen tietenkin, mutta... Joo, mutta siellä on myöskin eliöstö on niin kuin tullut jostain muualta. Mutta mielenkiintoisinta tässä ja hassuinta tässä kaikessa on se, että ihmiset hakee noille jotain selityksiä, jotka ne haluaa välttämättä saada sen selityksen. Rationaalisen selityksen. Narratiiviin sopivan selityksen, joka vaikuttaa mahdollisesti rationaaliselta. Se on ilmaus. Riippuen, kuinka kapeaksi se rationalisointi pystytään niin kuin tekemään. Se on niin kuin selitetään asiat pois. No, että kaikki... Joo, niin, että ei tarvitse ajatella. Ja musta tässä päästään taas siihen sitten niin kuin siihen G.K. Chestertonin toteamaan, että kun ihminen päättää lakata uskomasta Jumalaan, hän ei ala uskomaan ei mihinkään, vaan hän uskoo mihin tahansa. Mm. Silloin se siis, ja Jumalana mä tarkoitan, niin kuin, että Jumala on olemassaolo ja maailma ja kaikki tälleen näin, mitä tämä on. Se on mulle Jumala ei sinänsä ole välttämättä mitään niin kuin mystistä ihmeellisyyttä, vaan se on ihan se on arkipäivä ja se on olemassaolo. Niin hän Raamatussakin sanotaan. Ja sitten kun lakataan uskomassa tavallaan tähän kaikkeen, niin sitten me aletaan keksimään selityksiä mille hyvänsä, jotta me voidaan olla rauhallisia. Sitten kaikki on selitetty. Kaikelle on selitys. Ymmärrämme kaiken. Ymmärrämme kaiken. Se oli joku mielenkiintoinen löytö vielä, minkä mä olin noita koralleja eri paikoista. Ja... Koralleista voidaankin päästä kalsiumkarbonaattijuttuihin. Ota, älä vielä mene. Yritän tässä. No, oli mitä oli. Tuossa on tuollainen mielenkiintoinen taulukko, kun meillä on ehkä tapa, millä me pystytään kartoittamaan tällaisia suuria kataklysmejä. Siinä näkyy, mä laitan sitten katsojille tämän niin ruudulle. Ruudulle sitten ihan omana taulukkona, mutta tuolla on tuollaisia eventtejä kuin H0, H6, ja ne on ilmastossa tapahtuneita yllättäviä viilenemisiä, todella nopeita viilenemisiä. Niitä kutsutaan Heinrich-ilmiöiksi. Ja kolmen tutkimuksen mukaan niitä on tapahtunut noin 12 000 vuotta sitten, noin 17 000 vuotta sitten, noin 23-24. Ja niissä on tietty syklisyys. Se on noin niin kuin 6 ja 12 000 vuoden välein. Ja aina näiden yhteydessä 12 000 vuoden välein niin on tapahtunut magneettisten napojen osittainen vaihtuminen tai ekskursio, että ne on pyrkineet vaihtaa paikkaa, saavuttanut ehkä jonkun 90-120 asteen kulman ja sitten ne on flipannut takaisin. Ja siellä on
12 000 vuotta sitten on sellainen kuin Gothenburg-ekskursio, mikä sattuu H0 kanssa samaan aikaan. H2 kanssa samaan aikaan on Lake Mungo, Mono Lake on seuraava. Sitten on La Champe, joka oli se kuuluisa ekskursio, minkä oletetaan olleen koituneen kohta neandertaali-ihmiselle kohtaloksi. Sen takia, että ilmeisesti he ei osannut suojautua ja mennyt luoliin, mutta sen hetkinen nykyihmisen esi-isä niin suojautui. Ja on esitetty myöskin, että tämä olisi syy, minkä takia luolataide sillä hetkellä lähti kukoistukseen. Että Ranskassahan on paljon just siltä ajalta, niin on nämä, hetkinen, mikä sitä luolan nimi on. No ehkä se tulee kohta. Mutta siellä on joka tapauksessa paljon luolataidetta siltä aikakaudelta. Ja sitten tuossa listassa on viimeinen, joka täsmää näihin Heinrich-öventteihin, on Vostokin ekskursio 60 000 vuotta sitten. Ja nyt jos me mietitään, että tällainen ekskursio voisi aiheuttaa jotain, tai sen aikana voisi tapahtua jotakin, niin me voitaisiin esittää, rakentaa tätä hypoteesia sen kautta, että kun me huomattiin, että 1859 niin tapahtui suuri aurinkopurkaus, joka aiheutti täällä näin järjettömän suuret geomagneettiset myrskyt, suurin tähän mennessä todennäköisesti niin kuin historian aikana tapahtunut. Ja se todennäköisesti teki sen, että meidän magneettinen napa muutti vaellussuuntaa. Eli jokin merkitys sillä oli, jotain se teki maapallolle. Ja nyt me tiedetään tieteen avulla, että auringolla on noin 6000 vuoden välein tapahtuva sykli, missä se purkautuu suuremmin. Ja tämä 6000 sattuu aika hyvin niin kuin noihin Heinrich-ilmiöihin sekä sitten siihen magneettiseen ekskursioon, mitkä tapahtuu noin 12 000 vuoden välein. Ja nyt on esitetty sellaista teoriaa, että mikäli tämä suuri energiamäärä, kun se induktoituu maan kuoreen, niin se saisi aikaiseksi siellä astenosfäärissä sulamisen. Koska se astenosfääri, sanotaan tuosta 50 kilometristä noin 350 kilometriä maankuoren alle on olemassa aivan äärimmäisen sähköä johtava kerros. Kutsutaan low velocity zoneiksi. Ja sinne induktoituu geomagneettisten myrskyjen aikana sähköä ja energiaa. Ja jos se jostain syystä saisi aikaiseksi, tarpeeksi kova myrsky saisi aikaiseksi sen, että se astenosfääri sulaakin hetkellisesti, niin sitten ne lukot maankuoreen ja astenosfäärin välillä niin luiskahtaisi tai irtoaisi. Ja silloin lähettäisiin. Sitten me ollaan vähän niin kuin liukkaalla tai appelsiinikuori pyörisi ympäri appelsiinin päällä. Ja mä en siis tarkoita sitä, että nämä magneettiset ekskursiot olisi se syy ja aiheuttaja, mutta se olisi se tapa, millä me pystytään niitä käytännössä mittaamaan historiassa. Ja nythän tässä on sellainen pieni pelko takapuolen alla, että nyt viimeiset 150 vuotta niin navat on juoksuvauhtia muuttamassa paikkaa. Et me ollaan niin kuin tällä hetkellä modernin ekskursion ilmiössä. Ja todella mielenkiintoisia aikoja. Ja nyt, monella tapaa. Ja nyt niin kuin todennäköisyyksien mukaan tämä juuri käynnistynyt aurinkosykli tulee olemaan se sykli, kun aurinko heittää suuren purkauksen meidän suuntaan. Et noin joka kolmas sykli sieltä tulee iso purkaus, ja nyt tämä on kolmas. Ja tämä menee vähän niin kuin kello eteenpäin, että se on joka kuin kalenterista katsoa sitten nyt tavallaan. Niin tässä on kivoja juttuja. Sitten on myöskin esitetty sellainen teoria, että meidän tähti voisi olla mikronovatähti, mikä on aika mielenkiintoinen asia, koska sekin voisi selittää tuollaisia suuria kataklysmejä, että se tähti sylkisi oikeasti materiaalia meidän päälle. Eli novatähti syntyy sillä tavalla yleensä, että tähden binääri on jossakin lähistöllä, mistä se tähti imee materiaalia koko ajan omalle pinnalle. Ja sitten kun sitä materiaalia kertyy pinnalle tarpeeksi, niin se
estää sen valon ulospääsyn, mikä sitten taas kerryttää painetta järjestelmässä ja sitten se räjähtää loppujen lopuksi se nova. Binääri tähti on Sirius. Binääri, niin. Onko? Sirius on lähestymässä koko ajan. No. Tämä oli, mikä se etäisyys pitää olla, niin kuin, että tätä materiaan vaihtoa tapahtuu. Se on, niin, kuin, niin. Se on, mä en tiedä, mikä se... Varmaan on niin kuin, varmasti kosmologiassa tutkittu. Kyllä, varmasti on. Ja mistä sitten meidän aurinko voisi saada tällaisen sytykkeen, koska se binääritähti nyt ei ole kovin lähellä. Mutta me ollaan huomattu, että auringolla kun on niin sanottu virtauskenttä, eli aurinkotuuli, joka puhaltaa koko ajan, ja sen magneettiset ominaisuudet vaihtuu noin 7-10 päivän välein, vuorokauden välein, plussasta miinukseen, miinuksesta plussaan. Ja se näkyy meillä niin kuin saattaa näkyä revontulina, pelkästään tämä aurinkotuulen magneettisten ominaisuuksien vaihto. Se on niin kuin mulle sellainen indikaattori, että okei, täällä on oikeasti merkitystä, koska näin pieni asia saa maapallon reagoimaan. No sitten me tiedetään, että meidän galaksilla on samanlainen virtauskenttä. Ja kuinka ollakaan, niin sen polariteetin vaihto tapahtuu 12 000 vuoden välein. Sama sykli, mikä näkyy tuossa. Mutta... Siriuksen ja maapallon, tai siis meidän aurinkokunnan välinen kierto on noin 24 000 vuotta. Mm. Eli puolet siitä on 12 000 vuotta. Joo. Ja 12 000 vuotta lähestytään 12 000 vuotta mennään poispäin ja 12 000 vuoden välein ollaan ääripiste. Se saattaa jopa selittää, ollaan loppujen lopuksi selitys, minkä takia meillä on niin sanottu suuri vuosi. Mm. Että et se ei olekaan... Niin prekessio määrä. Niin. Okei, niin joo. Että se onkin se perimmäinen syy siihen. Mutta se saattaa myös selittää, koska Siriuksen massa on valtavasti, en mä muista kuin monta kertaa, mutta siis se on massiivisesti enemmän kuin meidän aurinko. Et kun se tulee lähelle, niin se on taatusti niin kuin gravitatiivinen vaikutus. Oliko se jopa niin, että sillä B:llä oli suurempi massa kuin itse Sirius A:lla? Niin, joo, sekin joo. Vielä. Niin. Joo. Kyllä. Mutta joo, siis nuo aikakaudet, ne tietysti täytyy ottaa vähän suotimien kanssa, koska eihän meillä tarkkoja aikoja ole, mutta ne vaan... Kartan tasolla, niin. Ja kyllä me tiedetään, että kaikki on syklistä. Että se on niinku, kyllä. Mikä on West Africa Abandonment-tapahtuma? Sieltä. Heimot lähti karkuun. Heimot lähti pois. Joo, ne ei tykännyt jostain syystä enää. 22-24 000 vuotta sitten. Joo. No.